Mä lähden kattoo, että onko tää mitä tämmöstä, kun mä luin joku joskus kouluun, mä oon pienjutus. Täällä on oikein joku lehto. Mä luulen kanssa. Vähän tyylinen näköinen. Kolme kirjaa. Vähän pelkäsin, kun mä tulin tuolla, että kenen tämä idea niin huono? Kun tässä tuli käsite, niin Tuulikki tässä on ollut semmoisena ja Autti semmoisena vireillepanijana. tuolla saadut enemmän, katsotaan, jos tuolla on paikalla. Joo. Se varmaan... Sieltä saa nostaa alkuun niin paljon kuin kerkee. Kuka koneen käyttäjä? Ei ole kukaan vielä puhunut. Altti on koneen käyttäjä. Kyllä tää hiukan varmaan tän takavinoa tällä erää. Sitten kun se lähtee kaatumaan, niin tää tuo pänni päästä. Joo, ei saa jäädä. Oho, tässä jää jo lyhkä. Se sais liikkuu lähemmäs tuota makasiiniin, se toidepää. No niin, joo. Pysyykö se siellä? Sen arikat on noin painaa, mutta päästä on reikä. Se vumpsahtaa sit pian. Joo. Vetäkää vaan niitä. Tää jää sitten raudan ja puun väliin siihen. Täällä jää raudan ja puun väliin. Lähtee menemään. Vetäkää vaan, vetäkää vaan. Joo. Sinne, joo. Vetäkää vaan. Onko kuopissa? Vetäkää sieltä. Millä pannaan tätä kiinni? Älkää sitä surta. Missä se on? Joko se on kiinni? On. Älä vedä enää. Ei enempää. Menee pian Holmberg. sitä on aika kova pitää, koska ei saa sinne puolella, koska kyse se ei ole. Nyt on sillä lailla täällä, jos tykkää pänniä täällä. Toimet on takapuolella.
Hyvä jo. Pistää vastaan. Joo, liinaa. Tässä tätä nyt löysää. Tässä on jo hyvä sopimus. Ota Mikko isä kiinni sitten, jos kaatoi siitä. Niitä oli vielä muutama aika. Eikö mennyt? Se on hyvin jo. Eikö tuossa kiila, se on vähän poikkia tuossa. Todella hyvä. No niin. Eikö silloin ole kiva, kun on jotain tehnyt, niin tuntuu siltä, että on onnistunut. Ovat hyvä ollut. Niin, lekanko tuohon on vähän riittää. Ei tuo, niin arvon myöden tuo. Sen ei pidä sitä kiinni. Se on oikeastaan sen varastunut siinä, että se ei ole maassa. Toivottavasti ei kauhean tuulta sitten tule. Joo, siitä on. Ei käydä piukas ole yhtään. Joku on sitten vielä. Kyllä siellä otti piukas nyt. Mitä? Ei oo, se on löytynyt. Ei tuolla. Ei oo kyllä. Se on niin alhaassa kiinni. Vielä saa mennä. Ei kannata muuten enempää kääntää. Mitä? Ei kannata enempää kääntää, se menee liikaa. Vähän pistää katana. Aika piukas päin. Sitten liikaa, kun näet, että on niin hyvin. Hei, jos se ei nyt kohta enää näy tuonne ohikulkijoille, jos sielläkään. Ootko oikein hyvä? Pitää on piukasti siinä. Ei, siihen paikkaan. Sitä on tarkkaa suunniteltu jo. Niin. No vielä tulee vielä. Pistää tästä. Joo, siinä vielä hyvä. No eikö hetki saisi tuu tostakin? Saisi tulla vielä siitä poskista juu. Mä lyön tosta. Vedän vielä vähän kyllä. Pino. Ettei voi sanoa, että voi saada postat siitä sopaksi. Olisi tässä sitten joku loppulaulu. Hurraa! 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 Laulua sit vaan. Niin. Onko valittu? Posti 2. Ajattelin vaan helppoa. Tulee kohta. Mistä lapsena sitten? Ei! Otta, menepä kiipeämään nyt tuonne. Otapas Pertti, nyt jos mulle auto, nyt on toi. Et voi tätä hurrutella. Viepä sitä pyörä tuonne ihan tänne. Joo, mitä?
Ei, mutta sinne vaan sinne. Nyt tässä ollaan. Ei se iso kiitos sen toisen. Niin se mitään. Eikö joo? Koristelijat sitten tänne. Kaikki kovaa toi. Kaikki kuvat. Paino vielä. Ja Sami Alkula. Ne paarina. Ne kuitenkin syöttää. Älä kato alas. Onko tuon helposti irti? Ai. Ihmettelen, miksi hän hän haluaa voittaa peukon. Kyllä. Joo, se oli varmaan sillä kiva. Leekolla, jos me mentiin sen sillä ylös, se oli kiva. Ja kyllä paikka, missä on ihan apinoita varmaan. Korilla ja apina väliä tuolla Mutskalla. Sitten mä kirjoitin sen, mä otin lohta. Sitten mä kirjoitin laitille, niin kyllä tällainen siinä kohdassa. Tai silloin aikamuisesti kun me oltiin siellä, kun me kiirettiin sen koolmaadella siellä ihmeen homma. Ei kun, mikä se oli? Tuomako olutta tähän väliin? Pikkunen semmonen välikahvit tähän. Se on jäänyt just se lukko ton alle. Nyt kun se sais löysää se nyt se. Siinä voisi olla jotain saumaa. On. Mutta ei se auta. Me mennään. Tarkoittaa kokonaan. Elikkä lähtee. On! Tämmöstä pientä näpertelyä. Se on kokonaan saakka auki. Takaisin vaan. On aika punainen. On ja vähän sen näköinen. Sitten noista päistä tehdään semmoinen hieno rusutti. Niin. Siitä tulee. Kuka tekee? Se on niinku näitä koristelijoita tehty. Tietysti alaisilla on ollut yhteyksiä Ålantiin ja Ahvenanmaalla aikaisemmin hyvinkin paljon silloin Kaliasin aikakaudella. Ja paljon ahvenanmaalaisia on muuttanut Ahvenanmaalla ja ahvenanmaalaisia tullut tänne asumaan. Näitä laajureita on jäänyt ahteniin niin sanottuna. Kun sopivan naisen yltä Ahlaisesta. Ja vähän niin kuin tätä asiaa elvyttääksemme lämmitteen tekeleet nyt olemme tehneet ja toivottavasti me nyt sitten saa arvostelua, että ensi vuonna saadaan sen koristeltua paremmin mitä nyt. Meidän mielestäni se on kohtuullinen, mutta yleisöllä tietysti ovat mielipiteitä.